Videon tarjoaa vaellukset.fi. Ei vitsi. Tuolla on ihan sikahieno keli. Vähän olisi kiirettä tässä koneella, mutta mulla on parikymmentä tuntia aikaa ennen kuin pitää olla seuraavassa tapaamisessa. Eiköhän laiteta kone kiinni ja lähdetään mettään. Let's go! Hypätään tosta raitiovaunun kyytiin ja se ei ole kuin vartti, niin ollaan päättärillä ja päästään siitä polun päälle. Mulla ei varsinaisesti nyt ole tälle reissulle katsottuna mitään sellaista tarkkaa päämäärää. Toki kartalta katsottu vähän alueita. Sillä tällä reissulla mä haluaisin toteuttaa mun pitkäaikaisen tämmöisen haaveen tai suunnitelma, että yövytään niin kuin ihan täysin taivasalla, ilman mitään majoitetta tähtien alla ja katsellaan miten yö menee sillä. Ja koska nyt ei tarvita sitten mitään kauhean isoa telttapaikkaa tai mitään muutakaan fasiliteetteja, niin tämän leiripaikan valinta on aika vapaata, että voi mennä jokaisen oikeuksilla aika lailla mihin lystää. Olen vähän haaveillut semmoista niin kuin olisi joku kallio, pieni näköala. Ei välttämättä tarvitse olla vesi ihan siinä lähellä. Mulla on sen verran noita pulloja mukana, että voi ottaa vaikka kantoveden, joten lähdetään settiin. Tämähän jo periaatteessa toteuttaisi tai tästä löytyisi kaikki ne mun vaatimukset, mutta tää on ihan tässä retkeilyreitin varressa. Tuossa alhaalla on se Viitastenperän laavu, se hieno, missä on jollain toisellakin videolla käyty. Niin tässä on varmaan kävijöitä ja vähän vielä kuuluu jätskiauton ääni tähän, niin lähdetään tosta sitten. Siinä on sekä Lempäälän että Kangasalan että Tampereen niin kuin 3 valtakunnan raja, niin lähdetään siitä etenee varmaan tuonne Lempäälän puolelle ja katsellaan mitä sieltä löytyy. No on ollut vähän tästä ryteikköä. Tuossa oli yksi luonnonsuojelualue, mutta ei sinne tietenkään jäädä yöksi. Siellä linnut pesii. Sitten toisella puolella on hakkuuaukio. Mutta ei tässä nyt vielä mitään hätää. Kello on jo vielä 6:00, niin jatketaan matkaa. Onhan täällä sitten niitä tuttujakin leiripaikkoja, mihin voi mennä. Ja ehkä tästä matkalta löytyy vielä jotain. Pidetään silmät auki. Mä oon kiertänyt tässä tämmöstä suota, niin toisella puolella olisi jotain tämmöstä kallioa. Siinä näyttäisi olevan ehkä jotain kasattuakin, mutta vesi pitäisi sitten käydä jostain hakeen. Tuosta suosta mä en viitsi sitä kyllä nostaa. Siinä on hyttysen kutua jo niin paljon, että muuttuu hyttyseksi, jos sitä ei ole. Voisi käydä kattoo kyllä.
Tää on nyt se paikka, mitä katteltiin tosta. Miksi mä puhun mitä mä kattelin tosta toiselta puolen suota, ja tää olisi niinku ihan ideaali paikka. Mutta vesi on kaukana. Tuossa oli semmonen vähän virtaava puro, mikä olisi niinku lähivesipaikka. Sitten joku kilometri, pari kilsaa korkeintaan, riippuu vähän miten tuolta löytyy polkua, niin olisi järvi. Voisi ehkä periaatteessa käydä kattoon sen järven ja täyttää sieltä pullot. Mulla on niin kuin 2 litraa mahdollista täyttää tähän näin. Tää olisi kyllä hieno paikka. Mä oon tätä kattellut kartalta jo pitkään ja hieno tulla kattoon tää jätskiauton ääni kuuluuko kamera. Vois mennä kattoon sen. Se taitaa olla se Ruutanajärvi tai joku semmonen. Tekee vaikka ruoan siellä. Siinähän sitä vettä menee. Ja sitten tulee vaikka tähän tai katsoo jonkun paremman yöpaikan. Reittivalinta oli päivän huonoin, mutta vettä näkyvissä. Tuollakin on toisella puolella on tommonen kivikehä. Ainakin vois mennä kattoon sen, tekee nää ruuan, miettii sitten mihin menee yöksi. Jotain täälläkin kaakattaa, ei vittis niitä häiritä. Joo, onhan tääkin hieno paikka, mutta tää on ihan tässä polun varressa ja tosi tommonen niinku leveä kuljettu polku. Voi olla, että siitä on vielä kulkua tänään, niin ei viitti nukkua ihan tuossa polulla. Lisäksi tässä on vähän huono puhelinkenttä ja mulla on huomenna aamulla 1 puhelinpalaveri, niin sitä varten mennään takas sinne yöksi sitten sinne kalliolle. Mutta tässä nyt eväät. Mä pakkasin kotoa lähtiessä. Vaan mitä sattukaapista löytyy talvivaellusten jäljiltä, niin nyt on sitten pasta carbonara tässä vaiheessa. Ja se vaatii vähän vettä sitten tuohon tiskaamiseen. Tää on ihan ok. On se vähän keltaista, mutta ihan raikasta. Yhden nopean jutun mä tein siinä kotona ennen lähtöä, kun carbonaraa pitää tuossa haudutella, niin mä halusin varmistaa, että on kaasua. Ja mulla oli vaan noita vajaita kaasupatruunoja ja ei oikein ollut aikaa sitten käydä kaupasta hakeen uutta, niin mä kokeilin tänään ekaa kertaa semmoista, minkä mä hankin jo viime syksynä semmoisen venttiilin, millä voi siirtää niin kuin kaasupatruunasta toiseen. Sitähän ei niin kuin kai virallisesti suositella, mutta mäkin päätin kokeilla. En uskaltanut aikaisemmin kokeilla, mutta nyt oli tarve, niin pistin sitten, se toimii sillain, että se patruuna, mihin halutaan lisää kaasua, niin sen pitää olla kylmempi kuin sitten se, joka luovuttaa sitä. Niin mä heitin sen pakkaseen 5 minuutiksi sen, mitä ruvetaan täyttää. Ja sitten mä kuumassa vesihauteessa lämmitin sitä toista, mikä luovuttaa sitä kaasua. Niin sitten ne ruuvataan siihen venttiiliin, se kuumempi sinne päälle ja sitten kylmempi alle ja sitten hanasta auki. Ja kyllä se sinne aika hyvin suhahti sitten ja nyt on melkein täys kaasupullo tuossa matkassa, niin voi sitten hyvin haudutella. Niitä kannattaa kuitenkin
punnita aika tarkkaan sitten, jos tommoseen ryhtyy, ettei vahingossakaan täytä sitä liikaa. Eli mä koko ajan laskin, että kuinka paljon sinne menee sitä kaasua ja punnitsin aina välissä. Ja sitten ne tiedot, että kuinka paljon se itse kanisteri painaa, niin ne kannattaa googlettaa aina. Brändikohtaisia eroja saattaa olla. Ja en tiedä sitten, miten uskaltaako eri kaasu niin kuin brändejä sekoittaa keskenään. Mulla oli nyt noita Jetboileja, niin sen luulisi olevan samaa kamaa. Ja eiköhän ne nyt niin kuin kesäkaasut kaikki jos samaa, niin ehkä tulee kokeiltua myös, että pistää vähän priimusta sekaan. Kyllä maistuu. Alkoi tuossa vähän janokin oleen, kun ei ollut juonut koko päivänä oikein mitään. Onneksi on makupussi aina korvatulpat. Mä luulen, että noi sepelkyyhkyt ei hiljene koko yöksi. Vaimo innostui opettelee lintujen ääniä ja ollaan niitä yhdessä nyt tunnisteltu. On ollut ihan hauska tämmöinen yhteinen kevätharrastus. Täällähän niitä kuulee sitten läpi yön varmaan. Toivotaan, ettei tuu käki kukkuun ihan koko yöksi. Ukkometsä. Ei uskalla mennä yhtään näin. Ei uskalla kääntää selkää. Tänne päin se tulee koko ajan pikkuhiljaa. Komeen näköinen, mutta saattaa olla kyllä pikkasen ärhäkkä sitten, kun sille tuulelle rupeaa. Nyt se nousi tuonne kivelle. Siellä se kukkoilee. Meillä ei lähti. Semmonen kaveri. Ei lähtenyt perään, kai. Hyvä. Tämähän on ihan täydellinen auringonlaskupaikka. Joo. Tää oli hyvä valinta tulla tähän. Nyt otetaan vaan iisisti. Kun toi peti alkaa tuossa olemaan valmiina, niin vois katsoa sitä iltapalaa. Tää on ihan jännittävä juttu. Koska mä olin siellä Ruotsissa hiihtovaelluksella, taisi olla tammikuun lopussa, niin mä silloin jo ostin kotiin tuliaiseksi Bullens Pilsnerkorvia ja mä ostin vaan yhden purkin, niin ei ole tullut avattua aikaisemmin, niin tää on oikein hyvä tämmönen erikoistapaus. Ja nyt kun sitä vettä ei ole mitenkään erityisen paljon saatavilla, niin katsotaan, jos tän vois laittaa ihan suorilta tohon keittimen päin. Hyttynen kamerassa.
Toivottavasti niitä ei ole enempää. Tällähän pitäisi nyt olla mahdollisimman tasainen paikka. Harmi, että tasaisimmalla paikalla on toi laiton nuotiopaikka. Pysyisikö se nyt siinä? Käännetään toi nyt tosta niinku vähän niinku kanneksi. Hyvän näköisiä. Siinä uiskentelee jotain rasvaa. No. Ruotsalaista herkkua. Mä oon aika mielellä lämmöllä saa veden. Nakkeahan ei saisi niin oikeesti kai keittää. Siellä on jo sen verran eloa, että mä taidan laittaa tähän kiinni ja jätetään ne hautuun. Mitä hyttysiä muuten sitten on? Että saas nähdä miltä yö näyttää. Mulla on tässä niin hyvät eväät. Mä tein kaakao, mulla on 1 leipä ja sitten on vielä noin nakit. Vähän tummempi kuin yleensä. No joo, ei ole ehkä kaiken hypetyksen arvoinen, mutta menee tällaisissa leiriolosuhteissa. Sanotaan vaikka niin, että onneksi en ostanut kuin yhden tommosen teltan. Heijasväriä. Tyynynkin mä tietysti unohdin. Mutta laittaa näitä vaatteita sitten valmiiksi. Ei tässä oikein sillä malttaisi mennä niinku nukkumaan. Voi olla, että tästä tulee vähän katkonainen yö muutenkin, mutta ehkä nyt jos vaan vetää ton makupussin kiinni ja antaa unen tulla sit kun tulee, mutta kamerat mä laitan nyt pois ja toivotaan, että nämä hyttyset löytää jotain muuta syötävää. Hyvää yötä kaikille ja huomenna jatketaan. Aivan mahtava päivä ollut. Jatketaan huomenna samaan malliin. Hyvät yöt. Huomenta. Aika makea. Aika lämmin tää mun makupussi, mutta sitten tähän tarttunut tämmöstä aamukastetta ja
kosteutta, niin tässä ihan aamusta se tuntuu, että on vähän viileä. Aika märkä tää pussi. Mutta hyvin pärjäs. Hyttysiä oli sen verran tossa yöllä, että piti laittaa korvatulpat. Koska muuten niitä vaan jäi niinku kuuntelee ja hätyyttelee hyttysiä. Sitten mä ajattelin, että olisi herännyt linnunlauluun, mutta ne korvatulpat blokkas aika hyvin, niin sai nukuttua aika pitkään. Ilmapatja on aika tyhjä. En tiedä mistä johtuu, täytyy vähän tutkia ennen seuraavaa reissua. Ei tässä kyllä oikeasti mitään järkeä, kun on siisti. Kyllä teltta on ihan kiva, mutta tässä on ihan keskellä tätä luontoa ihan koko ajan. Joo, kahvin kanssa mulla olisi poikkeuksellisesti aamupalaksi puuroa ja sitten tätä Ruotsista salakuljetettua mustikkasoppaa, mutta koska mä en yleensä syö puuroa, tääkin oli talvivaellukselta vähän niin kuin vara-aamupalat, niin en muistanut tietenkään ottaa lautasta mukaan. Ja nyt menee vähän säätämistä, kun pitäisi keittää ja syödä samasta astiasta, niin mä kokeilen. Let's see. Pystyisikö syömään täältä eilisestä pastapussista. Meillä nyt kisseliä sekaan, kun tätä kerran on. En ole mikään kauhean retkipuuron ylin ystävä, mutta kyllä tää menettelee, kun tässä on tätä ruotsalaisten ihmeainetta. Ne toimii pastapussi. Onks tää on nyt vähän kevyt retkeily? Tää patjamo nyt vähän huolestuttaa. Tässä olisi muutama vaellukset.fi-reissu tulossa ihan justiinsa, niin jos tää ei toimi, niin pitäisi kyllä laittaa uutta tilaukseen asappina. On tästä niin kuin parin viikon päästä se kesän ensimmäinen harjoitusvaellus Isojärven kansallispuistossa 24-26.5. Jos kiinnostaa, niin sinne löytyy linkki vielä tuolta kommenteista. Ja sitten onkin jo ensimmäinen Lapin-reissu kesäkuun alkupuolella, niin siellä ainakin tarvitaan toimivaa makualustaa. Täytyy nyt vähän testailla. Mä tähän pumppailen vähän lisää virtaa ja katsotaan, pysyisikö se paremmin. Hyvin sai työpuhelutkin hoidettua näin eräolosuhteissa. Suosittelen. Makupussi kerkisi kuivua sillä väliin.
oikein mukavasti, mutta kyllä tää tunnin puhelun aikana on tyhjentynyt ihan merkittävästi tää patja. Että en tiedä mitä sen kanssa nyt. Täytyy katsoa, jos löytyisi se vuoto. Tämähän on kertaalleen jo paikattu oikein niin kuin iso kohta, minkä meidän koira repi auki vahingossa joskus. Epäilen, että se on alkanut vuotaa se mun paikka. Niin. Ehkä sitten, jos joutuu ostamaan uuden, niin täytyy ostaa ehkä vähän isompi. Mä silloin joskus ultralight päissä, niin ostin mahdollisimman kapea ja mahdollisimman lyhyen. Tää on semmonen, että tässä just mahtuu meikäläinen, mutta jos normikokonen, niin ehkä pysyisi vähän paremmin. Mutta näin. Aurinko alkaa paisteleen tällekin puolelle. Voisi lyödä leirin kasaan ja lähteä pikkuhiljaa taas tonne polun päälle. Vedet riitti ihan hyvin. Eikä edes tullut mikään kauhean jano. Mutta puuro ei vaan oo mun lemppari. Niin ei se oikein pidä nälkää loitolla. Niin täytyy vetää vielä hätävara tupla. Että jaksaa sitten ton pitkän matka. Mitä tästä on? Tästä on varmaan siihen Hervannan keskustaan Linnuntietä joku 4,5 kilsaa korkeintaan. Mutta nyt mä menen takas sinne vähän eri polkua sinne 3 kunnan rajalle ja siitä sitten pikkasen eri kautta takas sinne Hervantaan. Ja katsotaan mennäänkö ratikalla kotiin vai täytyy käydä Hervannassa lounaan. Metsokukko taas. Pitäis mennä tonne. Sama metsokukko. Pyrstöstä tunnista. Joo. Sanoinko mä aluksi, että mennään niin kuin Lempäälän puolelle, mutta mehän ollaan oltu eniten nyt Kangasalan puolella ja tuossa siintää nyt se järvi, jonka rannalla mä olin yötä pyörän kanssa. Ja en mä tiedä, emme taidettu olla Lempäälän puolella kuin ihan muutama kilometri, jos sitäkään. Pitäisikö mennä katsoa, onko se puukko vielä paikoillaan. Se oli aika jännä. Tuossa ihan lähellä se. Antaa sen olla siellä, jos joku sen löytää, niin pistä kommenttia alle. Mahtava peikkometsä. Tääkin on ihan tässä Hervantajärven reitistöllä, niin katsotaan tosta jostain joku hyvä paikka, missä sanotaan loppusanat, sillä aletaan olla kohta ratikkopysäkin. Vähän jo kuuluu kaupungin hälinä, mutta ei se mitään. Tässä on silti ihan kiva tämmönen tunnelma tässä järven rannalla. Oli kyllä aivan mahtava reissu. Kiva lähteä tollain niin kuin aika lailla extempore ja olla tässä ihan kotikulmilla ja silti saada ihan tämmöisiä luontoelämyksiä. Ja nyt tää oli kirsikkana kakun päälle tää pitkään kaavailtu yö taivas alla. Mä oon sitä tässä niin kuin jo monelle keväälle suunnitellut ja aina mennyt vähän toi niin kuin aika ohi. Ja sitten viime kesänä, ihan loppukesästä oltiin mun ohjatulla reissulla Abiskossa ja yhtenä aamuna mä sitten huomasin, että pari asiakasta oli
siinä joskus aamuyöllä siirtynyt siihen teltan ulkopuolelle. Ja vitsi mä olin kateellinen, että miksi mä en tajunnut tätä itse. Ja nyt mä sen sitten hoidin. Ei ollut ihan samanlaiset maisemat kuin mitä siellä Abiskossa on, mutta aika lähelle. Jos haluat muuten itse lähteä katsomaan niitä Abiskon maisemia, niin mä järkkään sen saman reissun tänäkin vuonna. Osoitteesta vaellukset.fi löytyy kaikki lisätiedot ja ilmoittautumiset sekä kaikki meikäläisen muut tämän kesän ohjatut vaellukset, joten katso sieltä ja lähde mukaan. Mutta joo, kiitos, että katsoit videon tähän saakka. Paina peukkua, jos tykkäsit. Jätä kommenttia alle, jos olet itse nukkunut taivasalla tai koska olet viimeksi nukkunut taivasalla. Onko ollut jotain kommervenkkejä. Jos et vielä seuraa kanavaa, niin pistä kanava alta tilaukseen. Jos et seuraa meikäläistä vielä Instagramissa, niin tosta Instagramista, tommosesta osoitteesta, pistä sieltä seurantaa. Ja muistakaa vaellukset.fi. Sieltä löytyy kaikki mitä tarvii. Muun muassa hyvät varustelistat nyt kesävaelluksille ja talvelle tulee sitten talvella, niin käy sieltä kattoo. Vaikka et lähtis munkaan, niin voit katsoa sieltä mitä kannattaa ottaa mukaan. Ei mulla muuta tässä kohtaa. Mä lähden syömään. Ei muuta kuin ensi kertaa. Morjes!